Tänään lähtee päivä sillä käyntiin, että mä otan tuosta BB-renkaat, vien ne rengasliikkeeseen ja sitten laitetaan talvirenkaat sinne päälle. Talvirenkaat kun on päällä, niin ne iskee auton alle sen ja auto otetaan sisälle. Näytän teille sitten BB:n, että mikä on kyseessä. Ja luovutetaan se tänään sitten yhdelle Suomen kovimmalle tubettajalle. Ja se selvii sitten tuossa päivän mittaan, että kenelle se menee. Sitten totta kai haetaan siihen vähän parempaa luukkiin, eli laitetaan sinne toi Suomen suosituin BC Racingin säädettävä alusta. Sarja. Siinä on jäykkyyssäätö sekä korkeussäätö. Saadaan sitä sitten matalammalle ja näyttää sitten hyvältä. Sekin tehdään tuossa päivän mittaan. Mä oon itse ainut myyjä tänään paikalla. Pyrin pyörittämään tätä myyntipuolta kanssa samalla, että jos tuossa jotain asiakkaita ilmenee, niin hoidan nekin sitten. Ei siinä oikeastaan ihmeempää. Katsotaan miltä BB näyttää ja katsotaan miltä se näyttää sitten sen jälkeen, kun siellä vannetta ja alusta alla. Tum, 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 tum. No ei se nyt näin helppo ollut. Missäs täällä on BB? No voimme. Toyota. BB 1.5. Iso lohko. Joo, nyt on avaimet. Katsotaas minkälaiset vanteet sinne tulee talvivanteiksi. Ja missäsköhän ne onkaan? Olisiko ne tuolla? Kaiva tuolta pari rengasta pois päältä ja katsotaan onko ne tuolla alla. Joo, elikkäs tämmöset japanilaiset vanteet on kyseessä ja nää tulee sinne alle. Siinä nyt kesärenkaat päällä. Nää mä nappaan tosta mukaan ja vien rengasliikkeeseen sitten ja vaihtaa sinne talvirenkaat päälle. 17 tuumaiset on kyseessä. Laitoin itse asiassa toisen penkinkin tähän kiinni ja tein väliaikaisesti kans sen kiskon siitä toisesta rungosta. Sitten kun ne kiskot tulee, niin sitten mä vaihan ne. Siinä oli nyt alustava arvio, että menee pari kuukautta vielä, mutta saa nähdä. Ne on nyt ainakin kiinni sitten toistaiseksi siellä. Tosta hana auki, kompura päällä ja auto sisälle. Ihan mukavasti tänne on tullut tätä lunta ja sataa lisää vaan. Ja kyseessä on siis tää 1.5 BB, tää on etuveto ja katsotaan toivottavasti. Ei saatana. Ei, nyt väärät avaimet. Joo, noita 4 kappalet noit BB:t, niin mä käyn hakemaan nyt oikeet avaimet. No niin, nyt pitäisi olla oikea avain ja saadaan toivottavasti oikea auto sisällä. Mutta joo, toi valkoinen 1.5 BB ja killsat siinä on aika vähäiset, semmoset 80 tonnia. Katsotaan mitä ne oliko. Semmonen yksilö, siihen laitettiin väliaikaiset talvirenkaat, kun kävi koeajamassa, niin nyt te vaihdetaan noi pois tosta alta. Nyt siitä niinku lumet huuhdeltu pois ja nyt mä jätän rengas liikkeeseen. Tänä aika mun pitää nostaa ne renkaat sinne kyytiin. Tässähän saa siis hyvin tilaa, mä näytän. Elikkäs täältä kaadetaan penkit. Toinen puolikaan. Vedetään vähän eteenpäin. Ja täältä takaata. Nostetaan. Ja nyt siinä on penkit tollain. Ja täällä takana meillä on aika paljon tilaa. Sinne vaan renkaat kyytiin. BB:hän on ihan helvetin hyvä valinta. Tää on siis kaikilta puolin niinku halpa ylläpitää ja taloudellinen auto. Mulla on itselläni ollut joskus tämmönen neliveto BB 1.5 koneella. Ja oli kyllä tosi mukava auto ihan ympärivuotiseen käyttöön. Nyt mä oon täällä rengasliikkeessä ja katsotaan minkälaisella aikataululla ne sais tehty tänne. Nastarenkaat olikin suoraan hyllyssä ja äijät hoitaa sitä saman tien sen ja mä lähden tästä kävellen nyt
talolle päin. Tuun sitten tunnin päästä hakemaan auton. Saadaan siihen sit pesu tehty ja täällä kauhea meteli, kun noi rekat vetelee tosta ohi. Mut joo, saadaan pesu tehty siihen ja sitten tota luovutettua. Ja katsotaan ehitääks me sitten tänään heti se alustasarja siihen vääntää. Pyritään kyllä siihen, että saatais se saman tien. Tässä semmoset 400 metriä aika lailla tonne talolle. Tuolla kaukana näkyy. Jos jotain erilaista etit, niin jdmoutlet.fi Vantaat löytyy ja täällä on kaikkea Japanin tuontei, laidasta laitaa, autoi. Kaikkiin tarpeisiin löytyy kiesei. Siinä on kans yks törkeä jäänä BB, mikä meillä on myynnissä. Ja sitten Nissanilta löytyy kubeja, niitä meillä on tossa runsaasti ja Honda Mobilio löytyy tosta kans. Nyt on tunti vierähtänyt ja nyt mä lähden hakemaan sitä BB:tä. Eli kävelen taas nyt tonne takaspäin ja otetaan sitten sisälle pesulle. Ja en tiedä vielä, monelta tulee sitten hakemaan ja monelta ruvetaan vääntämään. Ja, mut joo, mä kävelen nyt tonne rengasliikkeeseen ja nappaan auto. No niin, katsotaan miltä näyttää nyt, kun on talvirenkaat alla. Ja nyt se on siis tosiaan orkkiskorkeudella, mutta tosta se tulee sitten madaltumaan, kun laitetaan alustasarja alle. Paljon paremman näköinen. No niin, ja sitten rullaillaan takas talolle päin. Nappaan tosta ton BC-alusta kyytiin. Käyn nyt tässä välissä hakee vähän ruokaa, et ehtii syömään ennen sitten kun tulee. Mä menen tällä Aqualla, mikä mulla on ollut tässä käytössä nyt. Nyt sen vertaa, kun oma auto tulee. Oman käyttöauto piti tulla tuossa 18. päivä tätä kuuta, eli joulukuuta. Mutta se myöhästyi nyt sen vertaa, että se tulee tammikuun puolivälissä. Pitäisi saapua satamaa. Siitä sitten jokunen aika, kun se kuljetetaan tänne. Eli ensi kuun aikana loppupuolella pitäisi olla sitten oma auto. Oma käyttöauto sitten saapunut ja ajossa. Mulla on ollut tää Aqua nyt ajossa. Tää on kyllä tosi mukava peli. Tää on niin taloudellinen auto, että oikeesti 40 tankkia ja täällä vetää se 600 kilsaa vähän päälle. Mut mä käyn tosta naapurista hakee ruokaa ja tuun tänne työpaikalle syömään. Jos joku miettii taloudellista pikku Toyotaa, niin tässä olisi kyllä tosi hyvä vaihtoehto siihen. Nyt olisi tilaus valmis ja haetaan se tosta luukulta. Moikka, mitä teille? Moikka, mulla olisi toi tilaus numero 80120. Jes, voit tää luukulle, kiitos. Yes, thanks. Mä oikeesti tiedän, miten mä selviin tästä, kun mä oon täällä oikealla puolella ja Safka luukku on tuolla vasemmalla puolella. Moikka. Moi moi. Joo. Kiitän. Moikka. Kahvit tuli siinä. Ei ollut vielä mitään ongelmaa. Jes, kiitos samoin. Moi moi. Noin helppoa se oli. Ei tarvinnut kuin kättä kurottaa. Ei se ole vaikeeta. Laitetaan väliaikaisesti toi alusta tuohon kyytiin. No niin, nyt olisi niinku paperihomma tehty ja auto olisi sillä mallilla, että siirretään se kohta tuohon pesuhallin puolelle ja ruvetaan vääntää siihen tuota BC Racing alustasarja alle ja katsotaan nyt, kenelle auto lähti. Hello! Mä oon Pinja, Pinkku Pinsku. Ehkä jotkut tietää, ehkä ei, mutta se ei haittaa. Kiva tutustua. Tosi makea juttu, että saatiin niinku yhdelle tunnetuimmalle YouTube-tähdelle IDM-autoalle. Mä oon niin innoissani, että mä en oikein pysy paikallani. Mä vähän silleen koko ajan. Nyt meillä olisi niinku eka iskari ja jousi irti ja siinä on vähän vertailukuvaa, siinä vieressä vanhat ja uudet osit siinä. Mut joo, siinä on vähän eroa, huomaa mitä paljon se on lyhyempi. Seuraavaksi isketään ne kiinni ja joka nurkkaa sama homma. Siellä on nyt iskari ja jousi paikalla ja sit laitetaan vielä tämmöset BC-suojapussit siihen ympärille, niin suojaa sitten säältä, kaikelta paskalta ja kuralta mitä tonne lentää. Eli nyt olisi viimeinen tolppa isketty paikalleen ja rengas kiinni ja sit mä katson, että miten se korkeus menee edestä ja takaata lähinnä, että onko ne molemmat samassa tasossa. Jos ei ole, niin sitten säädetään vielä vähän täältä alustan puolelta käsin. Viimeinen rengas kiinni ja tsekataan sen jälkeen. Sitten on vielä kulmien säätö ja muutoskatsastus edessä. We'll be right back.
Eli otettiin nyt tähän tasaiselle ja tuosta nyt huomaa, että tuo takapää on vähän korkeammalla kuin etupää, niin otetaan takapäätä sitten vähän alaspäin, niin saadaan sitten samalle tasolle. Hyvät näyttää. Mitkä fiilikset? Hän on erittäin kaunis. Tai mulla on koko ajan vähän semmosia perhosia vatsassa. Ehkä tää on sit se oikee. Nyt säädettiin tuota takapäätä tuosta vähän alaspäin ja nyt näyttää kokonaisuudessaan hyvältä. Ja tosi hyvän näköinen luukki on. Ja seuraavaksi isketään sitten suomalaiset peltikilvet kiinni. Eli laitetaan ihan valkoisilla muovipulteilla ja poraan noin kilvet ja laita paikolleen ja pääsee sitten pinja jatkaa matkaa. Eli nyt meillä on alko sillä mallilla, että alustasarja on sinne asennettu ja kilvet on kiinni ja pinja saa jatkaa tästä ihan kohtapuolin matkaansa. Pinjalla oli tulevaisuuden kannalta jotain suunnitelmia autosuhteen. Joo, kyllä on vielä aika paljon suunnitelmia liittyen tuohon autoon, että mun kanavalle on varmasti tulossa lisää videoita liittyen tähän autoon. Ja vielä se, että jos pyöritte automiiteissä tai autotapahtumissa, niin tuutte varmasti näkemään tätä myös siellä, joten nähdään niissä merkeissä sitten. Joo, eiköhän päästetä sitten matkaa ja ajamaan uudella kiesillä. Ei muuta kuin onnittelut ensimmäisestä JDM-autosta. Kiitos paljon, mä lähden. Mut semmoinen päivä tosiaan tänään oli ja sai BBn alustan vaihdettua ja auton eteenpäin ja yksi ruutu lisää tilaa tuossa pihalla ja eipä sen oikeastaan, mä lähden nyt himaa päin ja jatketaan sitten. Siinä on sitten seuraava auto, mikä valmistellaan asiakkaalle. Eli pesu kautta tätä sisällä ja se tänään rekisteröinti katsastettiin ja se on huollettu. Eli asiakas tulee sitten katsomaan sitä, se oli varannut tämän auton. Tulee tuossa uuden vuoden jälkeisellä viikolla sitten katsoa, että onko semmoinen peli, että lähtee matkaankin. Sitten vihdoin himassa. Kahvit aika lailla lehti vetää ja nyt lähdetään pulkkailemaan. Mä käyn hakemaan tuolta varastosta vielä pulkan ja sitten Benkulla toi liukuri. Mä menen mihin? Laitetaan molemmat. No niin, eiköhän se riittänyt. Onks tossa semmonen asuntoauto, minkä sä haluut isona? Joo. Miks? Koska toki. No miks? Koska toki! Onks se hieno? Joo. Uumesta! Pidä kovaa kiinni, Benkku. Oho! Takaperin. Menee se noinkin. Inkavuoro. Katsotaan miten lähtee. Jääkö hyppyristä? Joo, hyppyristä. Okei. Katsotaan kuin käy. Nyt lähtee. Lyödään satasesta vetoa, että menee ohi tuo hyppyri. Katsotaan. Mä sanoin. No melkein meni tosta. Benkku vetää. Minä vetää. Oho. Yritys numero 2. Nyt lähtee. Mitä meni? Pylly on ihan märkä. Yritys numero 3. Ei hyppyriä. Siinä on naru myös. Venkku, siinä on naru myös, mistä voi vetää. Erittäin mukava homma, että jakso katsoa tämän videon tähänkin asti. Ja tosiaan käykää kurkkaamassa Pinkkupinskun YouTube-kanavalta sen video omasta näkökulmasta. Se droppaisi just samoihin aikoihin ulos ja se varmasti jakaa mielipidettä ja kokemustaan japanilaisesta autosta. Tuo varmasti sitä omaa näkökulmaa aika laajasti esille. Ensi viikolla tosiaan nähdään, että kenelle artistille menee japanilainen auto ja minkälainen. Se selvii viikon päästä. Olkaa kuuloillaan ja palataan sitten. Se on tältä erää. Kiitos ja morjesta.